Moro! Tässä videossa me katsotaan, kuka pystyy puhaltaa eniten kynttilöitä. Tästä jonosta se voittaa valkosuklaata. Woo! Ja let's go! Noniin. Ja minä olen eka. Kaksi. Jäi 1, 2, 3, 4, 5 ja 6 kautta 8. Se on ihan hyvä. Sitten mä. Oho. Jäi 3. 1, 2, 3, 4, 5. Tällä kertaa meni Joelille. Sit mä. Ja äiti Voittaja! Suklaalevy sille. Joukon, voititte suklaalevyn. Nyt te pienet aplodit. Pahan oli jo ennestään. No aivan sama. Nyt pitää siivoa. Hei, monta se sai? 1, 8. 2, 3, 4, 5, 6, 7 ja 8. No nyt niitä kasaa. Ja se olisi kaikille teille. Moro! Moro. Moro.